Hyvää päivää kaikille ja lähden liikkeelle nyt vähän käsikirjoituksesta niin poiketen, mutta tämän tilaisuuden luonteen mukaisesti tästä Tarmo Pukkilan esityksestä. Ja oikeastaan halusin määritellä koulutuksen roolin tämmöisenä instituutiona kahtalaisena. Yhtäältä se on tämmöisen tietovarannon osaamisen tuottaja. Ja se on, mä sanon, että siinä suhteessa suomalainen koulutus on aina ollut erinomainen, mutta entistä tärkeämmäksi tulee se, että sen pitäisi olla myös yhteiskunnallisen aktiivisuuden tahdon tehdä asioita uudella tavalla ja tahdon käyttää tätä osaamista. Ja mä sanon, että tässä suhteessa me olemme nyt tänä päivänä ja tässä teemassa aikamoisten haasteiden ja myös vähän kriittistenkin puheenvuorojen kohdassa. Ja vähän haluaisin tuossa matkan varrella myös perustella tätä. Eli jos me lähdetään siitä, mitä on edellä esitetty ja mitä esimerkiksi PISA-tutkimukset kertoo suomalaisesta koulutuksesta, niin tiedämme, että suomalainen koulutus tällä hetkellä, nimenomaan perusopetus, on kansainvälinen malli. Se on paljon suurempi ja suositumpi, kysytympi malli kuin me ehkä täällä Suomessa itse ymmärrämmekään. Monissa maissa Suomi tunnetaan jo hyvin siellä kadun tasolla opetuksen mallimaana. Ja voisi sanoa, että PISA on, ja PISA-tulokset, jos niitä analysoidaan vähän tarkemmin, niin osoittaa ainakin kaksi hyvin olennaista asiaa, joka antaa meille hyvät lähtökohdat tarkastella koulutuksen kehittämistä. Ensinnäkin se osoittaa, että aikanaan tehdyt ratkaisut 70-luvulla siirtymistä peruskouluun on osoittautunut aikamoiseksi menestystarinaksi, jos verrataan suomalaisia tuloksia, nimenomaan heikoimpia oppilaiden tuloksia muiden maiden tuloksiin. Ja se myös osoittaa sen, että ei perusopetus sulje pois mahdollisuutta kehittyä myös siellä ihan huippuosaamisen tasolla maailman muiden maiden tasolle jopa yli. Toinen tärkeä asia, joka oli myös aikanaan kipeä ja vaativa asia, oli opettajan koulutuksen siirtäminen yliopistoihin ja sen tason määritteleminen samalle tasolle kuin muissa akateemisissa ammateissa. Monet muut maat, suurin osa maailman maista, pyrkii vasta tähän. Ja sanoisin, että tässä on ehkä se kaikista tärkein avaintekijä, joka osoittaa, niin kuin aikaisemmin on todettu, että suomalaiset pystyy tekemään vaikeitakin ratkaisuja, usein kylläkin ihan viime hetkillä, silloin kun on ihan välttämätöntä, mutta pystyvät kuitenkin. Ja näkisin, että tällä hetkellä olemme tässä perusasteen jälkeisessä koulutuksessa tilanteessa, jolloin joudumme näitä ratkaisuja todella vakavasti miettimään. Tämä 20 000, jonka Pukkila tuossa edellä esitti 15-19-vuotiaista koulutuksen ulkopuolella, jokainen nuorihan on liikaa. Me ei voida niin kuin hyväksyä sitä, että 20 000 nuorta on tässä mielessä ikään kuin yhteiskunnan ulkopuolella jo tuossa vaiheessa elämää. Se on kansantaloudellisesti äärettömän kallis asia, kun ajatellaan, mitä heille tapahtuu sitten tulevien vuosien aikana. Toki inhimillisesti ja elämän laadun kannalta se on vähintään yhtä tärkeää. Eli samalla kun voimme olla hyvin tyytyväisiä ja katsoa peruskoulutustamme, ja voimme kunnissa olla myös varsin tyytyväisiä siihen, että kaikki meidän peruskoulumme ovat varsin korkeaa tasoa. Siis tämä on yksi suomalaisen koulutuksen erityispiirre, että me ei näissä kansainvälisissä vertailuissa etsimälläkään löydetä huonoja kouluja Suomesta. Heikoimmatkin meidän koulut ovat siellä OECD-maiden, siis teollistuneiden kehittyneiden teollisuusmaiden koulujen keskitasolla, ja se on täysin poikkeuksellista, otettiinpa vertailukohdaksi mikä muu maa tahansa. Mutta kuitenkin meidän on kysyttävä, että onko kaikki kunnossa, onko kaikki tehty tulevaisuuden yhteiskunnan ja meidän nuortemme hyväksi, vai voidaanko jäädä lepäämään laakereille. Jos katsotaan tilastoja, me nähdään, että tällä hetkellä noin 6-7% nuorista ei siirry perusopetuksesta jatkamaan opintojaan toiselle asteelle, joka sinällään on kohtuullisen pieni kansainvälisesti vertaillen. Mutta sitten kun katsotaan, mitä tapahtuu, kuinka moni saa tutkinnon, joka on sitten jo tutkimuksellisesti aika vaikeasti haltuutettava asia, siitä esiintyy hyvin erilaisia lukuja. OECD-tilastojen mukaan
Suomessa noin 10% nuorista jää vaille toisen asteen tutkintoa. Uusimpien OECD-tilastojenkin mukaan se olisi selvästi suurempi, jopa lähempänä 15%. Kuitenkin varsin suuri osuus. Ja suurin osa näistä nuorista on poikia, noin 80%. Ja silloin on syytä kyllä kysyä, että mistä tämä johtuu, mitä asialle voidaan tehdä, onko oppivelvollisuus, sen ulottaminen 18 ikävuoteen sitten ratkaisu. Tässä näkyy myös se, että koulutusjärjestelmä toimii sillä tavalla, että samalla kun se ratkaisee tiettyjä ongelmia, se tuottaa myös uudet ongelmat. Ja tällä hetkellä juuri näistä toisen asteen ammatillisesti eriytyvän koulutuksen ulkopuolelle jäävistä, heistä tulee ongelma silloin, kun 85-90% ikäluokasta saa koulutuksen. Paitsi heidän taitonsa ja tietonsa eivät riitä yhteiskunnasta selviytymiseen eikä kilpailun työmarkkinoilla, myös asenteellisesti yhteiskunnassa rupeamme ajattelemaan heitä tämmöisenä riskiryhmänä, johon liittyy riskejä esimerkiksi työhönottotilanteessa. Ja totta on näin, että näiden nuorten taustalla on tietenkin myös usein vakavia sosiaalisia ongelmia, pitkä perheen tuen puuttuminen sieltä kasvua ja kehitystä tukevana tekijänä, jotka sitten näyttäytyy haluttomuutena panostaa omaan itsensä ja omaan koulutukseensa. Ja itse näin tämän jo PISA-tulostenkin valossa ja niitä aika monesta näkökulmasta analysoineena, kyllä mitä suurimmassa määrin haasteena meidän perusopetukselle. PISA-tuloksistakin nähdään, että noin 6-7% meidän nuorista jää vaille sellaisia matematiikan ja lukemisen taitoja, jotka olisi välttämättömiä tai jotka olisi tämmöinen minimivaatimustaso nykypäivän yhteiskunnassa, työelämässä, jatko-opinnoissa ajatellen. Usein näillä nuorilla myös motivaatiotausta, kiinnostus koulutukseen, suhtautuminen, esimerkiksi erityisesti matematiikkaan, on hyvin kielteistä. Ja siinä mielessä ne lähtökohdat itsenäisesti hakeutua jatkokoulutukseen, varsinkin tämmöiseen akateemiseksi miellettyyn ja usein myös ammatilliseen koulutukseen, joka todellisuudessa vaatii kuitenkin aikamoisia akateemisia taitoja. Siis siinä mielessä, että ei sielläkään lukematta ja laskematta ja ilman näitä asioita pelkästään tekemällä pärjää. Eli perusopetuksen rooli tässä suhteessa kuin yhteiskunnallisena instituutiona on nimenomaan tämän pohjan, perustan luominen elinikäiselle oppimiselle, halulle oppia ja kyvylle oppia myös koulutuksen jälkeen. Jos tämä perusta puuttuu, niin sen korjaaminen myöhemmillä toimenpiteillä on äärettömän kallista ja se lisää juuri syrjäytymisvaaraa ja monia tämmöisiä yhteiskunnallisia riskitekijöitä. No mitä sitten pitäisi tehdä? Itse näkisin, että keskeisin tehtävä on aina palata siihen, että mitä tämä meidän perusopetus on, kuinka hyvin se pystyy ottamaan huomioon erilaiset motivaatiorakenteet, erilaiset oppilaat. Kyllä minusta on syytä kysyä, tukeeko se yhtä lailla poikien erilaisista elämäntilanteista, erilaisilla kiinnostuksilla, erilaisilla valmiuksilla tulevien poikien osaamista tasa-arvoisesti. Sanoisin, että ei riittävässä määrin. Kritiikki siitä, että perusopetus ei riittävästi anna tilaa toiminnallisuudelle, sellaiselle teorian ja käytännön yhdistämiselle, jossa hyväksytään se, että osa nuorista haluaa tehdä asioita, oppii paremmin lähtemällä liikkeelle tekemisen työn kautta ja sitten ymmärtää sen jälkeen, mihin sitä teoriaa tarvitaan esimerkiksi tietokoneiden kanssa. Tai vaikka se kuuluisa mopopoika, joka oppii sen fysiikan sen purettuaan ensin sen mopon moottorin ja sitten ottaa oppikirjat ja oppaat käteen, jossa sitten selvitetään, että miten se pannaan kasaan ja saadaan uudelleen toimimaan. Kyllä siis todellisuus ja tämä motivaatiorakenne on aika moniulotteinen ja monisärmäinen asia, jokainen opetustyössä oleva sen varmasti tietää. Eli kysymys siitä, kuinka paljon perusopetus antaa tilaa erilaisuudelle, kuinka paljon se antaa tilaa pedagogiselle joustavuudelle nimenomaan sillä koulun tasolla, on avainkysymys. Ja olisin tässä suhteessa vähän kriittinen niille päätöksille, joita perusopetuksen tuntijaon osalta on viime vuosina tehty, jossa on nimenomaan
pyritty lisäämään akateemisia opintoja ja akateemisten aineiden tuntimääriä. Tarkoitan ennen kaikkea matematiikkaa ja äidinkieltä, jotka sinällään ovat tärkeitä, mutta eivät välttämättä aina toimi perinteisessä muodossa. No mitä muuta sitten voidaan tehdä? Hyvin tärkeä havainto tutkimusten pohjalta on se, että opettajat tarvitsevat tänä päivänä entistä enempi tukea ja yhteistyötä myös kuntien sisällä sosiaalisektorilta. Monet kysymykset ovat sellaisia, joita ei voida nimenomaan näiden riskioppilaiden kohdalla ratkaista pelkästään koulun keinoin. Tarvitaan paljon yhteistyötä, tarvitaan ohjauksellisia menetelmiä. Koulukulttuuri Suomessa on tutkimusten valossa aika tämmöinen passiivista asennoitumista tukeva. Hieman kärjistä voidaan sanoa, että suomalaiset oppilaat tuntevat demokratian toiminnan, sen toimintatavat ja erilaiset demokratiaelimet hyvinkin tarkoin. He osaavat kirjoittaa ja kuvata, miten eduskunta toimii, miten kunnanvaltuusto toimii. Mutta sitten kun kysytään, että haluatte, tai mikä on teidän oma roolinne, mikä on lapsen, nuoren rooli tulevaisuudessa, haluaako toimia, käyttää näitä mahdollisuuksia, niin siellä suomalaisnuoret ovat pohjalla verrattuna kaikkien muiden nuorten aktiivisuuteen suhteessa tämmöiseen päätöksentekoon, yhteiskunnalliseen osallistumiseen. Eli kysymys siitä, tukeeko koulukulttuuri kasvamista osaksi sitä yhteisöä, silloin kun puhutaan 15-vuotiaista, jolloin nämä perustaidot ovat monessa mielessä muotoutumassa. Tämä on minusta tärkeä koulun keskeinen kehittämisen kysymys. No sitten tai ehkä kolmas tai neljäskin asia, johon haluaisin vielä kiinnittää huomiota, on se, että tällä hetkellä näyttää, ja jos tarkastellaan taaksekin päin, että tämmöiset luovimmat ja toimivimmat ratkaisut juuri tämmöisten riskioppilaiden pitämiseen oppimisen tiellä, heidän motivoitumisekseen, innostamisekseen, itsensä kehittämiseen, ovat useinkin virallisen koulujärjestelmän ulkopuolella. Semmoisia, jotka on kehittyneet niin sanotulta kolmannelta sektorilta, semmoisten ihmisten, semmoisten instituutioiden yhteistyöstä, jotka tunnistavat tämän ongelman ja tarttuvat siihen lähtien näiden nuorten omista lähtökohdista. Ja silloin esimerkiksi pajakoulutyyppiset ratkaisut, joista on viime päivinä paljon puhuttu, näyttävät vastaavan ja juuri vastaavan näiden nuorten ongelmiin. Ja näkisin, että tämän tyyppisten kun epävirallisten toimintojen tukeminen tavalla, joka kuitenkin pitää sen perusluonteen siellä nuorten lähtökohdissa, joka pystyy kytkemään tekemisen ja opiskelun, työssä oppimisen ja teoreettisen opiskelun. Tämän tyyppiset ratkaisut minusta ovat myös taloudellisessa mielessä hyvin kannatettavia sijoituksia pitkällä tähtäimellä. Sitten vielä yhden asian haluaisin nostaa keskeisenä koulujärjestelmästä. Kyllä meidän koko ajan pitää tässä kysymyksessä palata siihen, että onko tämä meidän ajattelumme ammatillisen ja yleissivistävän koulutuksen, eli lukio- ja ammatillisen koulutuksen erottelusta sillä tavalla, mitä me sen tällä hetkellä teemme. Onko se jo vanha kantanen? Itse kaipaan entistä enemmän semmoisia rohkeita ajattelijoita ja sanoja kuin Christopher Taxell, joka ministeriaikanaan teki tässä asiassa paljon, ja viimeksi viime viikolla tai reilu viikko sitten Educa-messuilla sanoi, että hänen mielestä ei ole mitään perusteita arvostaa lukiokoulutusta ja ammatillista koulutusta eriarvoisina. Ne on ihan yhtä arvokkaita asioita. Ja tämä on yksi sellainen, jossa meidän ehkä pitäisi mennä jokaisen itse itseemme ja miettiä, onko todella mitään perusteita sille, että välitämme nuorille tietoisesti tai tiedostamattamme sellaista kuvaa, että on eriarvoista ja eri tasoista koulutusta, vaan lähteä siitä, että nämä tasot ja tarpeet ja arvokkuus määrittyy ihan muista asioista. No lopuksi vielä haluaisin todeta sen, että tällä hetkellä kyllä, jos tarkastellaan alueellisen tasa-arvon ja nuorten alueellisen tasa-arvon näkökulmasta erityisesti, tämä keskustelu kouluverkosta ja erityisesti sen supistamisesta, se on kyllä yksi niitä ydinkysymyksiä. Me tiedämme tutkimuksista, että oppilaitoksen sijainti, missä koulutuspalvelut ovat tarjolla, mikä se etäisyys on sinne nuoren kotiin ja hänelle tuttu elinympäristö, sillä on hyvin suuri vaikutus siihen, että miten hakeudutaan sinne koulutukseen. Ja jos me pelkästään taloudellisilla perusteilla lähdemme koulutus
verkkoa uudistamaan, niin pelkään pahoin, että tässä näitä peräkylän kamaripoikia, jotka jää vaille perusasteen jälkeistä koulutusta, heidän määränsä tulee lisääntymään. Ja tämä on erittäin suuri kysymys ajatellen suomalaista koulutuspolitiikkaa ja sen saavutuksia toisen maailmansodan jälkeen. Alueellinen tasa-arvo, joka näyttäytyy koulutuspalvelujen käytössä ja oppimistuloksissa, on myös sellainen saavutus, jota harva maa pystyy esittämään. Ja todella toivon, että me emme ole vaarantamassa nyt sitten kouluverkkoa uudistaessamme tätä. Toki paljon voidaan tehdä teknologian avulla ja muilla tukitoimilla, mutta se ydin kuitenkin säilyy siellä opettajan, oppilaan, nuorten keskinäisessä kohtaamisessa. Kyllä se on se kasvatus- ja opetustoiminnan ydintä, erityisesti vielä silloin, kun puhutaan peruskouluikäisistä ja toisenkin asteen ikäisistä, mutta myös aikuisista. Ja kaiken kaikkiaan haluaisin päättää tämän puheenvuoroni toteamalla, että minusta kyllä kysymys tämän hukkaputken pienentämisestä tai sen kiinni saamisesta, se on mitä suurimmassa määrin niin kuin opetuksen laatuun ja opiskelutapoihin ja opetusjärjestelyyn ja joustavuuteen liittyvä kysymys, jossa meidän pitää luottaa ja uskoa siihen, että nämä ratkaisut löytyy hyvin pitkälle sieltä opettajien, koulujen työstä ja sille annettavasta tuesta, mutta ennen kaikkea uskosta siihen, että suomalaiset opettajat pystyvät viime kädessä ovat parhaita asiantuntijoita löytämään ratkaisut. Heidän kokemuksensa ja koulutuksensa, asiantuntijuutensa pitää tässä asiassa tunnustaa. Ja siinä opettajat tarvitsevat paljon tukea ja nimenomaan tuekseen asiantuntemusta, jota heillä ei itsellä ole esimerkiksi välttämättä sosiaalisista ongelmista, mutta ei niin, että sitä lähdettäisiin esimerkiksi tämmöisillä pakkokeinoilla viemään ratkaisuun, koska itse en usko siihen, että motivaatiota, halua kehittää omaa itseään voidaan synnyttää millään ulkoisilla velvollisuuksilla, vaan se syntyy siitä pedagogisesta yhteistyöstä. Ja jos ajatellaan, että kysymys on elinikäisestä oppimisesta ja elinikäisten oppimisen edellytysten luomisesta, niin entisestään korostuu se, että olemme tekemisissä asioiden kanssa, jotka on inhimillistä vuorovaikutusta, eivätkä kovin tehokkaasti todellakaan taivu tämmöisiin velvoitteisiin. Kiitos puheenjohtaja.